No niin, morjesta vaan kaikille, sä he, te täällä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja nyt on lyhyt ilmoitusvideo tähän väliin. Öö, en tiedä milloin tää tulee, mutta tän tässä tulla sille, että viimeisen video on ollut tuo Kärpät kauden jakso. Uusin jakso, sitä olisiko ollut viies jakso. Ja nyt ilmoitan lyhyestä tauosta ja muutasta muusta asiasta tällä videolla, ihan vaan sen takia, että te ihmetetään mihin mä oon kadonnut viikoksi. En varmaan sitä pitemmäksi ajaksi oo pois kuin viikon. Tosiaan mulla on viimeinen koeviikko, koko lukio aikana ennen yökirjoituksia, jotenka sen takia pieni pienen tauon nytten. Sen jälkeen mun on vähän rytmittää mun opiskelua ja YouTubettamista helpommin ja saan enemmän videoita myös tubeen, mutta myös saan opiskeltua hyvin sillä aikana. Tosiaan haluaisin tässä vaiheessa kiittää kaikkia 200 tilaajasta. Tää on todella iso määrä jo. Tää on nyt viime vuoden ja tämän vuoden alun aikana tullut todella paljon uusia tilaajia tälle kanavalle. Kiitos teille kaikille. Lisäksi kakkoskanavalla on jo yli 50 tilaajaa, kiitos kaikille, jotka on senkin tilannut. Lisäksi, että meillä on 200 tilaajaa tällä kanavalla jo, meillä on myös 500 videota tällä kanavalla. Tämä pitäisi olla 500 ensimmäinen video tälle kanavalle. Ja sen takia meillä on paljon, paljon isoja asioita nyt tapahtunut viime aikoina tilaajamäärien ja videomäärien suhteen, niin pieniä erilaisia spesiaaleja on tulossa. Tällä kanavalla vähän isompi spesiaali liittyen just 200 tilaajaa 500 videoon semmonen viikon mittainen juttu, mutta mä vielä voisi spoilata, että mikä se viikko tulee olemaan. Sillä on oma teemansa, mutta siihen voi mennä jonkun aikaa, että mä saan sen kuvattua, kaikki ne seitsemän videota sille viikolle ja sitten tänne YouTubeen. Kakkoskanavalle on myös tulossa uusi reagoidaan tämän mun, mun vanhoihin videoihin, eli tämän kanavan vanhoihin videoihin. Part 2 on tulossa sinne, ja varmasti kun mulla on tarkempi aikataulu ö, lukuloman aikaisille videoille, niin mä tuun ilmoittamaan isommalla tai toisella ilmoitusvideolla. Ja tosiaan tämä hetki tarkoituksessa olisi 10. päivä ö, helmikuuta, eli ensi viikon keskiviikkona olisi tarkoitus palata taas videoiden tota, makuun. Uh, mutta se ei ole mikään tarkka, eli saattaa mennä vähän pitemmällekin. Mulla on siis kokeita uh, niin nyt tällä viikolla ja sitten vielä ensi viikolla uh, yksi kappale. Ja sen takia nyt vähän tätä taukoa tässä. Eihin näihin kunnolla harjoitella ja ettei ihmettele sitten, että miksi ei tule videoita. Mutta tosiaan ei mulla muuta ilmoitettavaa tähän lyhyen videon ole. Uh, isompi, pitempi ilmoitusvideo varmaan tulee sitten jossakin vaiheessa uh, tämän kuun puolella alkupuolesta varmaan kuitenkin. Mutta muistakaa tilata kanavaa, jos te olette tilanneet. En tiedä miksi te katsoitte tätä videota, jos te vielä tilannut tätä kanavaa. Mutta tilatkaa myös mun kakkoskanava. Tosiaan tuo mun kakkoskanava yli 50 tilaa ja siellä ollaan hopean oli reaktiosarjan loppupuolella. Öö, varmaan kun tämä tulee, niin on mitä? Kaksi videota enää tulossa sinne, eli kaksi jaksoa hopeanolta vielä reagoitavana. Käykää tilaamassa se, jos vielä tilanneet. Mutta ei mulla muuta. Se on ensi videoon. heipää. Hei!